Heippa ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa mä näytän teille, miten sä saat solmittua itsellesi tämän pitsimäisen makrame-kuvion. Yhteen osaan tätä kuvioa sä tarvit 14 kappaletta 2,2 metrisiä lankoja. Ota 2 lankaa ja taita ne puoliksi. Tasaa lankojen päät ja etsi sieltä lankojen puoliväli. Vie lankojen toinen puoli kepin takapuolelle. Langat kannattaa sitoa keppiin kiinni. Tähän voit käyttää esimerkiksi tämmöistä hiusklipsiä, niin kuin minä teen. Sitten aloitetaan verhojen renkaiden tekeminen. Ja tehdään ne silmusolmuilla. Solmi vasen lanka oikean langan etupuolelta ja ympäri. Ja kiristä. Solmi sen jälkeen oikea lanka vasemman langan ympäri ja etupuolelta taakse. Vuorottele tätä niin kauan, että sinulla on ketjussa 12 silmusolmua. Tämän jälkeen työ käännetään toisinpäin ja tehdään loput 12 silmukkaa, eli renkaassa on yhteensä 24 silmukkaa. Verhorenkaat yhdistetään kohosolmuilla. Etummaiset langat ovat tukilankoja ja takimmaisilla langoilla solmitaan kohosolmut etummaisiin lankoihin. Tee verhorenkaita niin monta kuin työhösi tarvitset. Renkaiden välitys työssä on noin 8 senttiä. Vähän riippuu sinun omasta käsialasta, että miten tiukkaa tai löysää teet. Tämän jälkeen kiinnitetään muut solmilangat. Ota 1 lanka ja pistä se puoliksi. Solmi se leivon päällä kiinni oikeanpuolimmaiseen lankaan. Solmi sen jälkeen vasemmanpuoleisella langalla leivonpään yläpuolelle puolikas kohosolmu. Toista oikeanpuoleisella langalla puolikas kohosolmu leivonpään solmun alapuolelle. Ota uusi lanka ja tee sillä samoin tuohon edellisen solmun alapuolelle ja samaan tukilankaan. Eli yhdessä tukilangassa on aina 2 lankaa lisättynä. Ota uudet 2 lankaa ja lisää ne leivon päällä kiinni seuraavan verhorenkaan oikeanpuolimmaiseen tukilankaan.
Tämän jälkeen verhon osat yhdistetään kohosolmulla toisiinsa. Toista tämä sama verhorenkaiden jokaiseen väliin. Ja seuraavaksi aloitetaan tekemään kuvio. Solmin 4 reunimmaisella langalla kaksoistasosolmu. Seuraavat kaksoistasosolmut tehdään verhorenkaan alapuolella olevilla 4 langalla. Ja toisessa reunassa tehdään myös reunimmaisilla 4 langalla kaksoistasosolmu. Tämän jälkeen kaksoistasosolmuja tehdään 15 alaspäin. Ota yläpuolella olevan solmun vasemmanpuoleiset 2 lankaa ja siitä seuraavat 2 lankaa. Ja niillä solmit sitten kaksoistasosolmu. Ja tämä toistetaan vielä toisen kerran. Toistetaan tämä myöskin keskelle, mutta niin, että päällekkäin olevat solmut kaartavat vasemmalle. Toistan näitä 2 samaa myöskin koko työn kaikille muillekin sivuille. Tee alimpien kaksoistasosolmujen alapuolelle vielä 1 kaksoistasosolmut. Ja näin saadaan tämmöinen mukava siksakkikuvio aikaiseksi. Tämän jälkeen lähdetään tekemään silmusolmuja ja ne tehdään 4 langalla, jotka jaetaan puoliksi. Ja ne tehdään jokaisen siksakkikuvion pohjaan. Ja nyt tehdään timanttien pohjat. Ota alimman kaksoistasosolmun vasemmanpuoleiset 2 lankaa ja sen edelliset 2 lankaa ja tee kaksoistasosolmu. Ja jatka tuota vinoa riviä vasemmalle päin.
Jatka ensimmäistä vasemmalla puolella olevaa kaksoistasosolmuriviä vielä 2 kaksoistasosolmulla. Asettele timantin keskellä oleva silmusolmu timantin keskelle. Solmi timantin viimeinen sivu 3 kaksoistasosolmulla. Reunassa puolikkaan timantin viimeinen sivu tehdään 3 kaksoistasosolmulla. Ihan samalla tavalla kuin tuo vasenkin puoli, mutta peilikuvana vaan. Tee alempi timanttikuvio noin 0,5 sentin päähän ylemmästä timanttikuviosta. Ja aloitetaan silleen, että teet 1 kaksoistasosolmun, sen jälkeen sen alapuolelle 2 kaksoistasosolmua ja niiden alapuolelle 1 kaksoistasosolmu. Tee reunoissa puolikas timantti 3 kaksoistasosolmulla. Solmi ensimmäinen solmu 0,5 senttimetrin päähän yläpuolella olevasta kaksoistasosolmusta. Toista sama myöskin tonne toiseen reunaan. Kuvion 3. timantti on edellistään asteen verran suurempi. Tee ensimmäinen kaksoistasosolmu noin 0,5 senttimetrin päähän yläpuolella olevan solmun alapuolelle. Aloita 1 kaksoistasosolmulla. Sen alapuolelle tee jälleen 2
samalla tavalla kuin tuolla yläpuolellakin olevassa kuviossa tehtiin. Mä solmin tässä kuvion solmut hieman eri järjestyksessä, joten älä anna sen hämätä ollenkaan. Eli tuohon ensin tulee 1, sen alapuolelle tulee 2 solmua ja keskimmäiselle riville tulee 3 ja sen jälkeen lähdetään taas pienentämään määrää, eli 4. riville tulee 2 ja viimeiselle 5. riville tulee sitten taas 1 kaksoistasosolmu. Solmin reunassa puolikas timantti, aloittaen 0,5 senttimetrin päästä edellisestä kuviosta. Toista vielä toi pienempi keskimmäinen timanttikuvio tuohon alapuolelle. Samoin reunoissa puolikkaat pienet timantit molemmille reunoille. Iso kiitos, että katsoit videon tänne asti. Jos tykkäsit videosta, niin painahan peukku ylös. Ja jos käsityöt on sun juttu, niin laita myös kanava tilaukseen, niin et missaa seuraaviakaan tutoriaaleja ja videoita. Nähdään seuraavassa. Moi moi!